No niin, katsotaan saisiko tämän pöydän ja tämän pöytälevy siirrettyä. Pöytälevy ja pöytää tuossa tuommoisen vanerin päällä. Vanerissa on reikä, siinä on liina ja se on auton vetokoukussa kiinni. Ja me ajattelin tällä, jos se tulisi tuosta nätisti tonne, vetäisin tuonne noin lähemmäksi sitä ja sitä rataa. Joo, katsotaan mitä tapahtuu. Noin. No niin, sinnehän se lähti, ettei mitään. Eikä mennyt edes nurmikko pilalle. Joo. Ai niin, toi punainen pösö on muuten myynnissä, että jos joku tarvii aaton, niin siitä voisi ostaa ton aaton pois. Mutta nyt ne on tässä. Nyt ne pitäisi vielä nykästä tosta vähän tonne päin tohon ovelle. Mulla on puupino vaan pahasti tossa eessä nyt, niin katsotaanhan. Katsotaanhan tota, vajaanko mä sen tosta välistä, se varmaan mahtus tulee tonne noin. Niin. Katsellaan. No niin, täällä ollaan menossa. Viimeiset metrit tuohon oven eteen vielä ja pöytälevy putos tonne noin, kun minä jouduin aatolla pari kertaa sillä vähän nykäiseen, kun ei mennyt pyörä pitää tossa noin. Nyt on autoa tuolla viimeinen nykäisy tohon noin, niin se alkaa olla sitten siinä, sitten se on käsipelissä loput tonne sisällä. Katsotaan, tulisiko se vielä tuo viimeinen. No niin, nyt se on siinä. Siitä se pitäisi käsin nujuta loput sisälle. Sitten se pöytälevy vielä. Päästetään kanat vapaaksi. Ne on täällä näköjään vielä oven takana jo kaikki oottamassa. Että eikö nyt kukaan päästä vapaaksi? Tulukehän kahtomaan. Joo. Mitä? Poot. Joo, tuu lukehan hommi. Tänne näin. Joo.
No, ei siitä nyt enää montaa metriä olisi tuonne. Tuosta, tuoho ja siitä oviaukosta sisälle. Ja sitten sit pitäis niitä jalkoja ruveta vähän trimmaa oikein mittaiseksi siihen. Se ei ole tasainen tuo minun betonilattia siellä ihan 100% tasainen. Niin mä passaa ton niinku vaateriin ton pöydän sinne. Katkasen jalat sen mittaiseksi, että se tulee vaateriin ja sit on hyvä. Et mitäs minun pitikään vielä sanoa? Niin, sitä, että olisi hyvä, että jos olisi noin säädettävät jalat, että jos sitä nyt tarvii vähän siirtää eri paikkaan joskus tuolla pajan puolella, niin olisi helpompi sitten saada vaateriin se, mutta en mä nyt rupea siihen rakentamaan mitään säädettäviä jalkoja. Saadaan sinne vanerilevyjä alle tai jotakin sitten peltilevyjä alle, että saa vaateriin sen. Niin. Joo, semmonen seuraava suunnitelma. Tuosta tuonne. Katsellaan kohta. Mä vähän suunnittelen.
kyllä se sieltä pikkuhiljaa tulee. Joo. Tuovahan se olisi nyt varmaan yritettävä saa tuohon. Mutta sitä ennen vielä nuo jalkojen lyhennykset. Nyt minä tajan tähän sen, että minä kippaan sen tuohon kylelle ja minä saan noita jalkoja lyhenneltyä sitten. Niin, katsellaan sitä sitten. No niin, morjesta taas. Tosta. Eli nyt on semmoinen viikko mennyt tuosta äskeisestä klipistä, kun minä pöytää hiissasin sisälle ja mutta ei tässä ihan laakereilla lepäänty. Viikko on mennyt ja täällä on kaikenlaista saatu aikaiseksi, että pöytä on tossa ja jalat on lyhennetty. Rälläkällä petäisin 10 senttiä lyhyemmäksi jalakoja. Pöytälevy on tossa pöydän päällä ja tuolta takareunasta joku 14 senttiä rälläkällä vejin pois. Alun perin oli tarkoitus sillä plasmaleikkurilla sipasta se, mutta eihän se kiinalainen plasmaleikkuri mennyt tuohon 12 milliseen levyyn, niin rälläkällä leikkasin sen. Aikamoinen homma oli sekin. Sitten minä leikkasin, ja näkyykö, minäpä otan valoa. Missä minun valo on? Tuolla. Elikkä tuonne leikkasin tommosen isoimman aukon tonne pöytälevyyn, niin mä pääsen alalta päin tonne, jos mun tarvii tonne joskus päästä siihen. Siinä on se messinki mutteri tälle Y-suunnan syötölle ja siellä on se syöttöruuvi ja ne pääsee vaikka putsaamaan tai öljyämään tai muuta. Niin. Se on siinä mallilla. Poran jalusta on tuossa, se on jo pultattu kiinni. Minä purin tuolla siellä takaladolla, niin purin pieni osi tän. Tuolla toi ristisyöttöpöytä purettuna ihan 1000 palasiksi. Niin, minä niitä jaksoi kantaa just, kun purkaa pieniksi palasiksi. Tuo ristisyöttöpöydän tuo iso pöytä, niin ihan tautisen painava. Kyllä sen kantaa jaksaa ja pystyy siirtelemään, mutta painaa ihan helkkaristi. Niin kuin tää jalustakin. Tää on... No sen yksinään, just meikäläinen jaksaa sitä siirrellä yksinään. Sitten tuo putki, mikä on tossa, niin se on kans... Ihan tautisen painava, sitäkin just jaksaa iteksi ja siirellä. Ja sitten myöskin tämä itse koneisto, niin se on löytänyt tiesä tänne lähemmäksi määränpäätä. Niin. Samalla taktiikalla toin sen kuin tuon pöydän, että siinä onkin se vanerilevy tuossa alla ja autolla hinasin sen sieltä tähän lähemmäksi ja sitten käsipelissä tuosta vejin tänne näin. Mulla on kuormaliina tuossa tuommoiset reijät, niin se on tuo kuormaliina noissa reijissä kiinni. Ja mahtui hyvin tuosta oviaukosta tuommoisenaan. Se on nyt siinä jo, josko pari metriä matkaa tuohon, mihin se pitäisi saada nyt tuohon putke päälle. Tuohon noin. Niin. Joo, ja mä oon käytännössä tämän porakoneen kaikki osat on pesty. Ja siivottu oikein niinku pesty ja siivottu ja putsattu. Täällä on nyt huono valo, kun mulla ei kun nuo valot on tuossa seinän vieressä. Mutta nämä on kaikki niinku putket ja kaikki. Kaikki on putsattu ja öljytty ja täällä tää ristisyöttöpöytä, kaikki on putsattu ja
Tää pöytäkin oli niin töljänteessä, että täällä ei nuo T-mutterit edes liukunut tuolla, kun se oli siis ihan kuin semmoista kuivunutta alustamassaa ois. En mä tätä nyt ole ihan ruvennut nuolemaan viimeisen päälle puhtaaksi, kun niin kuin tuollakin näkyy vähän tuommoista mustaa vielä, että ihan tautisen kovassa tuo semmoinen musta töljänne, niin minä liotin niitä semmoisessa löpöaltaassa, mulla oli polttoainetta tuossa tuommoisessa isossa altaassa, ja minä liotin niitä osia siellä, ja tuntuu, että ei vaan lähde mihinkään, että teräsharjan kanssa siellä löpöaltaassa sitten hankasin niitä puhtaaksi, ja on ne nyt ihan mukavan puhtaita nyt, ja tämä oli nyt tämä Y-suunnan ruuvi tämä. Tässä videolla ei varmaan näy, mutta tämä on aika kulunut tästä keskialueelta. Ja myöskin tämä mutteri on todella huonossa kunnossa. Se on ihan siinä ja tässä, että korkkaako siitä kierre. Niin tämän mä joudun tekemään jossain vaiheessa uuden tämän. Kun mä jostain kun löytäisin tämmöisen sopivan palikan, niin onko tämä nyt pronssia vai messinkiä, mitä tämä nyt sitten on, niin minä nyt tällä minun jyrsimellä saan tehtyä sitten uuden tällaisen palikan, niin teen tällaisen palikan uuden ja sitten jossain täytyy käydä sorvuuttamassa kierteet tuohon, kun tämä ei ole mikään standardikierre tässä. Tämä on 25 milliä halka sieltä ja 3 millin nousulla, niin se ei ole standardikoko, se on tämän laitevalmistajan oma koko. Minä jo vähän kyselin, että saisiko tätä ihan ostaa varaosana tätä mutteria, mutta en minä ole mistään saanut, minä sähköpostia laittanut, niin kukaan ei ole ainakaan vastannut mitään. Minä epäilen, että nämä vanhaa koneeseen niin ei enää saa, että joutuu itse tekemään. Mutta ei se nyt ole toistaiseksi ongelma, se vielä toimii kuitenkin. Tässä tämän syöttöruuvin kanssa on varmaan semmoinen ongelma. Tämä oli ihan täynnä tämä kierre, siinä oli tietysti vaseliiniä, ja se oli ihan täynnä se vaseliini, kaiken maailman metallijätettä, jyrsimisjätettä, porausjätettä. Niin tässä on tämä pelti, suojapelti. Tämä on vähän vaurioitunut sellainen, että tämä ei ole enää niinku suojannut. Tämän pitäisi niinku suojata se, ettei tähän pääse tuosta kariseen noita lastuja ja muuta tuohon kierteeseen. Ja se ei muutenkaan ole ihan hyvä tuo mun mielestä. Toi on semmonen just, että se tulee... No sitten kun tämä ristisyöttöpöytä on kasassa, niin se on helpompi havainnollistaa. Mutta toi on just semmonen tämä systeemi, että jos niinku paineilmalla putsailee niitä lastuja pois, niin käytännössä sä puhallat paineilmalla ne kaikki lastut tähän kierteeseen. Niin sen takia tämä kierrekin on näin kulunut. Ja tämä mutteri on niin kulunut. Tämä on tämä toinen. Tässä ei niinku silmämääräisesti näy kulumaa ollenkaan. Mutteri on pikkasen kulunut, mutta kierre on tosi hyvässä kunnossa. Että ei ole. Sen kanssa ei ole mitään ongelmaa. Tämä on ainut. Niin minä koitan pikkasen, jos mä saan vaan vähän parannettua tätä systeemiä, ettei niitä lastuja menisi tonne kierteeseen ja sitten jossain vaiheessa tuo pitää tehdä uusia. Mulla on tää koneviila penkkikin. Kaikki on. Tääkin on purettuna kaikki tonne osia pestynä ja laitettuna nätisti. Ja tässä on vähän kasaushommia. Minä varmaan voin teille vähän videota tehdä tästä kasailuhommista, että mä saan ton hässäkän kasattua. Minä ostin oikein tuommoista johdeöljyä nyt sitten tuohon noin, että on ihan vähän oikeanlaista öljyäkin tuohon johteisiin sitten laittaa tänne näin, että suopi kasattua sen nätisti ja sitten se pelaa hienosti. Mutta melkeinpä nyt pöytä hässäkät on tossa vaiheessa.
Niin melkeinpä nyt seuraava vaihe olisi sitten, että tämä pitäisi saada tuohon päälle. Niin sitten sen jälkeen mä pääsisin kasaamaan noita ristisyöttöpöytää tuohon. Mä en vielä niitä halua kasata siihen, kun tietysti ne tulee vähän eteen tuohon, että kun mä nyt keksisin, että miten mä saan tämän tuohon. Tuo painaa ihan tautisesti. Tuo sähkömoottorikin, kun voitte kuvitella, kun se on täynnä kuparia, niin se painaa ihan tautisesti. Ja tää on ihan... Siis toi on pelkkä toi jalusta semmonen, että mä jaksan just sen nostaa, kun ottaa niinku oikein sellainen, että mä niinku jaksan sen maasta just ja just nostaa ja auton takakonttiin niinku laittaa. Niin tuo ei ainakaan yhtään kevyempi ole, että se on varmaan vielä painavempi, että sitten siihen lisäksi vielä tuo moottori, mikä on täynnä kuparia ja niin. Ja en tiedä oikein, että jos siinä olisi, jos kaksi riskiä miestä olisi, niin nousisiko se tuohon? En tiedä. Epäilen, että ei nouse silloinkaan. Mutta ei se mitään. Minä koitan keksiä tässä nyt jonkun konstin, millä minä sen tuohon saisin. Niin Jos minä jotain keksisin, en tiedä. Mutta, joo. Minä luulen, että minä päätän tämän videon nyt tähän ja seuraavalla videolla sitten jatketaan tätä projektia. Projekti on nyt tässä nyt ensimmäisenä, että mä saan nämä rojut täältä lattialta kasattua tohon, niin mä saan taas vähän siistimmäksi tätä paikkaa. Ja uudet valot olen tosiaan tilannut. Tuommoiset 1,5 metriä pitkät LED-putkivalot. 4 kappaletta tulee niitä tähän. Että veikkaan, että valoa pitää riittää sen jälkeen. Kyllä ihan eri tavalla, mitä on nyt aiemmin ollut ja mitä on nyt tällä hetkellä. Niin. Mutta ne... Sitten kun ne tulee, niin ne pitää asentaa ja vähän muitakin sähkötöitä sitten tehdä ja sen semmoista. Mutta ei mitään, palataanpa taas seuraavissa touhuissa, niin tältä erää laitetaan nyt video poikki ja kiitos taas seuraamisesta. Morjens!